Lähette vaan tonttiin heti, kun tuntuu siltä. Pidä painetta vaan. Se kannattaa koko sun painoa. Hyvä! Hieno, kaunista! Nyt äläkä anna se sviipata, pidä se nyt siellä matossa. Ohi! Sä oot 2-0 johossa. Hyvä. Kolme 30 jäljellä, otat omaa aikas vaan. Pistä se vaan kamppailee koko ajan sun painoa vastaan. Pidä koko ajan painetta vaan päällä. Just noin, hyvä. Älä anna se. Aivan rauhassa, just noin, hyvä! Kaksi ja puoli minuuttia mennyt! Ja taput. This is your last call.